valitettavasti ei tullut hetkeen videoita. Syynä on ollut se, että mä oon kipeänä ja videoideat loppu oikeestaan. Mutta nyt saatiin aivan, siis ainutlaatuinen tilaisuus. Mitä videoidea ei ollut, mutta ukki toi meille postia. Tässä lukee farssin jätkät. Kyllä. Ja siinä luki, että tavataan Prisman parkkipaikalla. Ei mitään muuta, ei mitään syytä. Ja terveisin pukki. Kyllä, mutta ilmeisesti oli pukki sitten kuullut jotain, että ei ole mitään videoideaa meillä, mutta kovasti me haluttiin joku tämmönen video tehdä joulun kunniaksi, niin ajateltiin, että otetaan kamera mukaan ja nyt kuvataan video tästä. Katsotaan mitä asiaa silloin. Joo, mutta tosiaan ollaan nyt matkalla sinne Prismalle, joten palataan asiaan siellä. Katsotaan, löytyy pukki. No niin, nyt tultiin tänne. Tää on ihan kun tässä Prisma parkkipaikalla. Prisma näkyy jo, nyt mennään vaan katsomaan, jos se pukki siellä on. Eihän sä tiedä. Vitsi vähän kestä, me oikeesti löydettiin se. Siis... Kato! Siis... Nyt mennään katsomaan. Nyt mulla on vähän kysyttävää kyllä. Miksi se tuolla noin paikalteen seisoo? Kyllä se mun mielestä liikkuu. Ei, kyllä se hengittää muuten joo. Kato! No mutta terve pukki! No terve! Ei vitsi, mitkä lasit. Hienot lasit. Kiitoksia. Sain tuossa muorilta viime vuonna lahjaksi. Muorilta lahjaksi, ei vitsi. Mua vähän jännittää, koska siis... Aito pukki! Ei tarvii jännittää. Sori pojat, että mä olin vähän myöhässä, mutta piti tuossa aamulla parit CS-pelit hakata, että... Niin, sä oot CS-miehiä. Totta kai. Muori ei siitä niin piittaa, mutta se on mun mieleen kyllä. Ymmärtäähän tuo. Kuulkaas pojat, kynkkua tekis mieli. Käytäskö kysymässä tuolta Hesburgerista? Siis Hesburgerista? Niin, eikö siellä oo kinkku? No musta tuntuu, että tota... Mä en usko, että siellä on. Mä en oo kyllä ikinä kysynyt, mutta... Mä no, en kyllä... käydään kysymässä. Käydään kysymässä. Moi, ei täällä... Moro. Sattuis joulukinkkua olemaan. Mikä? Joulukinkkua. Niin. Onko? Ei ole. Ei ole joulukinkkua. No voi pahus. Sä voit mennä syömään tuosta Rossossa, niin siellä on joulukinkku. Okei, kiitos. Oletteko muuten pötteriä sattunut näkemään? En ole nähnyt. Okei, no me jatketaan etsintöjä. No mutta ei löytynyt kinkkua nyt sieltä, niin tota... Käydäänkö kaupasta katsomassa? Käydään. Miksi? Minulla on tämä keppi tässä. Niin. Molvet on vähän huono. Okei. No, on se pukki kyllä aikamoinen, kun tälleen se pääsee vaan kaiken maailman limsapulloihin ja mainoksiin ja vaikka mihin. Kyllä se kuule sitten ajan myötä tulee sitä kuuluisuutta. Mites pukki, mä oletan, että sä oot aikamoisia glögi-ihmisiä, niin tässä olisi nyt aika paljon. Pitäisikö ottaa nyt testiin joku? Mites täällä nyt näin polttaa öriä on? Nyt löytyy kyllä pukki sun unelmien hylly. Oi että, mä otan tästä kyllä yhden mukaan ja lähdetään syömään pojia. No niin, kainaloon vaan. Nyt voi laittaa pojat sit sen kameran kiinni, pukki lähtee asioille. Asioille? Aha, niin. Nyt kun on vatsat täynnä ja ollaan käyty kaupoilla, niin... Ajateltiin nyt rupee mennä katsoa kaupunki, mikä meininki kaupungissa on. Käydään katsoa vähän mikä meininki. Eikös se tuo punainen väri tuolla liikennevaloissa tarkoita sitä, että pukki saa mennä. Hetkonen pukki, hetkonen. Eikö täällä se kauan sanottu saavut velipoika? Velipoika, pitkästä aikaa. Heipä hei, mulla muisti pätkiä, mikä sun nimi on. Santeri, päivää. Mä oon Nikolas.
se ukko, niin se olisi ihan, kiva. Joo, onko joulumuori jättänyt? Joo. Oi ei. Tinderiä tullut selailtua. Muori, pitkästä aikaa. No kyllä, kerran vuodessa. Saisko pukki pyöräyttää? No totta kai. Ota tosta vaikka kiinni ja oikein tosi lujaa pyöräyttää. Kuule, pukki saa taas tämmösen No niin. Lyytäytettynä ole hyvää. Hyvää joulua. Yes. Kiitos samoin. Pääsee taas lahjalistaa kirjoittamaan kuule. Okei, eikö niin, että nyt käydään etsimässä tonttulakit meillekin, niin päästään tämmöiseen joulutunnelmaan kunnolla. Kyllä. Joo, täällä on joku museo ilmeisesti. No on niinku henkilö, jotka tehnyt jotakin hyvää maailmalle joskus, en mä tiedä. Joo. Missä minä? Missä niin, pukki? Seuraavaksi virallinen glögin maistelutesti. Pukki antaa nyt rehellisen mielipiteen tästä kaupan versiosta. Se on varmaan tottunut vähän parempiin, mutta testata. Virallinen testi lähtee. Korkkaappas sieltä. No niin. Hiljasta on kyllä. Aha. Jaha. Okei. Se on pukki menossa. Nyt on kyllä jotenkin mystistä. Kutsutteko te tuota glögiksi? Ei herranen aika, tuli aivan kauheaa. No voi pahus. No niin, nyt ollaan virittäydytty kaikki tänne jouluiseen tunnelmaan. Mutta saimme juuri tiedon pukilta, että hänen tekee taas mieli jotain hiukapalaa, vaikka just veti tämän kokoisen kinkun vatsaan. Mutta jotain ruokantista. Varmaan jotain jouluruokaa mä veikkaan. Mites pukki, kun mä nyt, jos on vähän rehellisiä, niin vois vatsastakin melkein päätellä, että sulla on jouluruoka lähellä sydäntä, niin mä itse kiinnostaa, että mikä on sun lempiruoka sitten näin joulun alle? No se jouluruokahomma, niin en mä sit oikein piittää, se on ollut lähinnä kulissi, että enemmän mä tuosta McDonaldsista tykkään, mikä tuolla on. Kato joo. Lähellä sydäntä. Ja vatsaa. Siis pukki on mäkkärin miehiä vai? Kyllä. Okei. Onko pukilla jotain vakiotilausta täällä mäkkärissä vai? No eiköhän se oo tuo nuggetsia. Juustohampurilaiset, nää maistuu kyllä. No niin. Nyt sai pukkikin viimein. Burgeria. Mistä sitä nyt sitten aloittais? Niin, joo. No niin. Nyt on pukki taas sanonut vatsaan täyteen, eikö niin? Kyllä muuten pömpöttää. No niin, syy miksi olemme saapuneet tänne giganttiin on, että mä ajan tossa äsken kuvan tätä, kun mä kysyin pukilta, mutta mä kysyin, kun pukki on itse kuitenkin niin antelias kaveri, antaa lahjoja ihmisille ja niin kysyin, että jos onko pukilla tänä vuonna itsellä jotain erityisiä toiveita, no, lahjatoiveita. Hieman on tullut harkittua tuommoista tietokonetta, millä voisi sitten CS:ää hakata. Semmoiset 364 päivää vuodessa. Kuulostaa tosi hyvältä lahjalta. Nyt menemme katsomaan, olisiko siellä kone. Kato kaveri, miten menee? Tutustu tähän tietokoneeseen. Mitä? Mikäs olis pukille semmonen markkinoiden kuumin pelimylly? Pelimylly. Varmaan sitten joku Lenovo T5-malli tietokone, se mikä on tuolla. Okei. Ei oo mietitty budjettia vielä, että. Okei. No sit joku Lenovo olisi mun mielestä ainakin ne parasta. Mites ne CS pyörittääkö?
No pyöritään varmaan 700 FPS. Joo. Miltä tuntuu nyt ensi vaikuttaa? Kyllä, se tästä nyt. Nämä punaiset näppäimet on mun lemppareita kyllä. No niin, tervetuloa Joulupukin kuumalle linjalle. Ja täällä just harjoitellaan vähän tämmöstä... Mitäs se oli? Striimaamista, joo, niin se oli. Tällä kertaa voitais vähän Tinderiä selata. Nyt ollaan pojat tultu Gigantista ja ehdin sieltä tilatakin korvatunturille suoraan aivan pränikän pelimyllyn. Fukki oikeastaan löysi sieltä melkoisen myllyn ja laittoi tilauksen sieltä Gigantista. Kyllä nyt kelpaa hakata CS:ää sillä sitten. Mutta tosiaan kuten huomaatte, tänne on ehtinyt tulee pimeätä tässä ajassa. Me oltiin ehkä semmonen puoli tuntia tämän Gigantin jälkeen täällä ulkona vaan viettiin laatuaikaa meidän Pukin kanssa. Mutta nyt alkaa tulee meidän päivä päätökseen tässä, että jätetään vielä viimeiset hyvästit Pukille ja jatketaan matkaa. Vielä kerran suuret kiitokset Pukki tästä ainutlaatuisesta kokemuksesta ja ikimuistoisesta päivästä. Kiitoksia pojat, oli tosi hauskaa, mutta valitettavasti mun pitää nyt lähteä korvatunturille päin, kun huomenna on iso päivä. Huomenna siis vuoden tärkein päivä, jouluaatto. Se olisi sitten moro. Morjes. Tällainen menopeli. Ai kato. Mistäs luulet, että kaikki ne tontut on tullut?